niin terve! Tervetuloa kauden viimeisen livebirkun pariin. Talvea kohti valmistelut työt on jo aloitettu kentällä ja kuten kuvasta näkyy, niin täällä pakkasaamuihin kannattaa varautua. Syksyllä kenttien aukiolo on täysin säistä kiinni, mutta joka tapauksessa viimeistään 30.11. kentät pannaan taas kiinni viimevuotiseen tapaan. Ja vaikka golfkausikin alkaa jo olla päätöksessään, kannattaa muistaa, että yksi tärkeimmistä on vielä edessä. Joulukuussa pidetään seuran syyskokous, jossa päätetään tulevan vuoden budjetista, toimintasuunnitelmasta ja valitaan seuralle uusi hallitus. Toivon todellakin, että suuri joukko jäsenistä saapuisi paikalle päättämään yhteisistä asioistamme ja saadaan näin ensi vuoden askelmerkit varmasti oikein kohdalleen. Kausi 2016 on ollut monessa mielessä oikein hyvä ja toivotaan, että talvi on rauhallinen ja ensi vuodesta tulee vähintäänkin yhtä mainio golfvuosi meille kaikille. Kiitos tästä. Tänään on 1. marraskuuta ja näyttää vahvasti siitä, että golfkausi oli tältä vuodelta ohi. Vuosi 2016 oli todella hyvä vuosi kentänhoitajan silmin. Talvi oli suotuisa ja kentät talvehti hyvin ja sen takia meillä oli kentät huippukunnossa koko kauden. Vaikka pelaajat häviää kentältä, niin meiltä ei työt lopu. Vielä tehdään viimeiset holkitukset, lannotukset ja torjuntaruiskutukset. Golfautojen ja koneiden pesut ja huollot. Laitetaan tolppia greenien ympäri ja narua. Metsät väylien reunalta siistitään ja raivataan ja kaadetaan huonokuntoiset puut. Tässä vaiheessa haluan kiittää kaikkia pelaajia, mutta myös ennen kaikkea Peuramaan kenttähenkilökuntaa siitä, että ne on tehnyt tätä työtä suurella sydämellä. Suurkiitos heille. Ja lopuksi haluan toivottaa kaikille pelaajille ja peuramaalaisille hyvää talvea. Moro vaan taas. Kausi on sen verran pitkälle, että ollaan siirrytty Peuramaalta jo tänne halliin. Ja hallireenissä se, mitä mä itse tsekkaan ensimmäisenä, kun tulee halliin, niin on haluan, että perusasiat on kunnossa. Ja niille mä tarkoitan alkuasentoa, se, että tää on tämmönen hyvä tukeva paketti tässä ensinnäkin, että tästä on hyvä sit lähteä tekemään sitä kiertoa tonne taakse. Seuraava on grippi. Grippi saattaa helposti kesällä vähän muuttua suuntaan tai toiseen, niin se halutaan tsekata, että se on se tosiaan se oma hyvä, minkä on alkukaudesta siihen sitten virittänytkin. Ja kolmantena niin tähtääminen. Eli kesälläkin kun pelataan paljon, niin se tähtääminen saattaa vähän vaikeutua, jos ei siihen kiinnitä erityisesti huomioon. Niin mulla on tässä tämmönen suuntatikku, voi käyttää golfmailaakin, miksei. Niin tähän näitä auttaa, se on sit linjaamaan itses. Kohde on tuolla ja asetut tähän näin. Se hyvä peruspaketti on kunnossa. Kaikki linjat on ok tonne noin, niin silloin tästä on hyvä lähteä tekemään sitä sun kiertoa. Et tässä jos tällaiset kaikki, niin tää tikkuhan poistaa automaattisesti, että nyt sä seisot suorassa. Eli näihin asioihin, kun kiinnittää talvireenissä huomioon erityisesti, niin se peruspaketti tulee olemaan aina kunnossa. Ja sitten siihen päälle ylimääräisesti Suomessa on paljon hyviä halleja, missä voi reenailla. Myös chippiä ja puttiin, niin niissäkin paikoissa kannattaa viettää aikaa tällöin, niin pysyy se tatsi siihen peliin. Vaikka ei hirveästi treenaisi, mutta kuitenkin muutaman kerran silloin tällöin, niin ei sitä ole ihan shokissa, kun kausi taas alkaa ensi keväänä. Kiitos ja hyviä talvireenejä!